No niin, Aholan Miika pyysi, että mä näyttäisin, että miten Roomsketcherillä pystyy muokkaamaan tätä pohjaa. Ja mä näytän sen nyt. Tässä on siis se tilanne, mihin jäätiin. Eli meillä oli nyt 2 pohjaa. Ja tässä on nyt se, minkä mä haluan. Ja nyt mennään Roomsketcheriin. Ja avataan täältä versio. Eli täällä on tämmönen kuin Sellerikuja 8. Ja meillä on nyt tämmönen versio täällä. Ja mä oon nyt tänne aikaisemmin hahmotellut vähän sitä tonttia ja itse piirrellyt jotakin. Nyt otetaan uusi versio. Ja mennään tänne 3 pistettä. Ja täällä on tämmönen kuin View ja Blueprint Properties. Painetaan tosta. Sitten painetaan Upload. Ja mulla nyt sattuu olemaan tää pohjakuvapankki. Mutta myyntipohjakuvia, rendereryt pohjakuvat. Ja 308 oli se hyvä. Otan sen tosta. Noin. Ja nyt ensimmäisenä asetetaan mittakaava. Vähän niin kuin Talosoftassakin tehdään. Tuosta noin. 14226. Ja sitten painetaan Save and Close. Yes. Noin. Nyt mulla on pohja tässä. Nyt ei muuta kuin aletaan piirtää. Painetaan tosta ja laitetaan Walls. Ja valitaan ulkoseinä. Ja nyt tuossa kursorin keskellä on toi piste, niin laitetaan se tonne nurkkaan. Saadaan oikein kokoiseksi tää. Noin. Nyt meillä on ulkoseinät piirretty. Itse siitä tuli nyt pikkusen isompi, mitä oli tuossa pohjakuvapankissa. Mutta ei välitetä siitä, sen pystyy kyllä helposti pienentämään. Halutessaan. Esimerkiksi tuosta noin ja näin. Sen vaan, jos haluaa pienentää, niin pitää muistaa valita toinen näppäimistä. Eli toi nuoli. Nyt meillä on ulkoseinät tässä. Nyt piirretään sisäseinät. Lähdetään vaikka täältä makkarista. Lähdetään tuolta noin ja nämä kannattaa vetää ihan tonne perälle. Tonne ulkoseinän perälle, niin se piirtää sen kokonaan sen seinän, muuten se jää vajaaksi. Tosta noin. Toi seinä. Tohon seinä. Tohon seinä. Väliin. Tää kulma. Sitten tääkin pitää muistaa piirtää tää saunan edustalle tää ulkoseinä. Sauna ja kylppäri edustalle ulkoseinä. Sitten on vielä tää keittiön seinä. Noin. Ja noin. Nyt se on piirretty. Ja nyt me voidaan mennä katsoa täältä taas 3 viivaa. Otetaan toi blueprint pois. Niin nyt me nähdään, että tadaa. Tässä on nyt piirretty tää pohjakuva. Mitä tässä on nyt mennyt? 4 minuuttia aikaa. Ja halutessaan niin pystyy alkaa laittaa näitä ikkunoita ja ovia. Et jos klikkaa tosta, täällä on tää Windows. Täältä löytyy ovia, ikkunoita, portaita ja niin edelleen. Mutta me voidaan nyt tuosta ottaa vaikka tommonen ulko-ovi. Sitten vaan vedetään se tohon noin. Niin kuin esimerkkinä. Käännetään se vaikka noin päin. No, nyt meillä on ulko-ovi siitä. Ja näitä muuten pystyy laittaa suosikeiksi. Nyt toi ovi vaikka klikataan noin suosikiksi. Nyt se on meillä suosikkina. No, ikkunoissa on sama homma.
Ikkunatkin voi heittää vaan niin tuohon paikalleen. Niitä pystyy tässä niin vetämään. Ikkunan niin kannattaa laittaa, jos haluaa oikeaan mittaan, niin oikein reuna eka. Ja näin. Niin. Ikkunat pystyy mallintaa siihen kanssa. Mutta niitä ei mun mielestä kannata nyt tässä pohjassa hirveästi vielä miettiä, vaan enemmänkin tämä pohjajärjestys ja hyväksyä se, että sitten kun piirretään sitä kunnon luonnosta, niin sitten katsotaan ne ikkunatkin. Ja nyt otetaan tämä blueprintti pois. Ja tässä ne näkyy. No nyt jos miettii jotain muokkauksia, niin mä vaikka haluan tähän näin, niin mä en tarvitse tätä vaatehuonetta. Mä haluan sen pois. Mä klikkaan tota ja painan delete. Mennään tänne walls. Klikkaan delete. Mä en sitä halua. Mutta sen sijaan mä haluan tähän vaatehuoneen ja vessan. Mä piirrän tohon seinän noin. Ja toi on ehkä vähän liian pieni vaatehuone, niin mennään totta noin. Nyt siinä voisi olla vaatehuone ja vessa. Ja sitten vastaavasti tästä makkarista voisi tehdä vähän isomman. Niin laitetaan sitä pikkusen pienemmäksi. Tää voisi olla vähän niin kuin semmoinen työhuone ja tää voisi olla isompi huone. No sit tossa oli vessa, se on ihan ok. No tässä oli tekniikka ja kodari. Sekin oli ihan ok. Mutta periaatteessa niin nyt jos palataan siihen blueprinttiin vielä, niin tätä vessaa nyt mä en tarvi. Kun me siirrettiin sitä eteiseen. Mä voisin tämänkin itse asiassa siirtää tohon noin ja sitten laitetaan tohon saunaan lasiseinää. Täällä on tämmönen kuin divider lines. Se toimisi aika nätisti tohon noin. Nyt saunassa on lasiseinä ja tossa voisi olla kylppäri. Tähänkin mä pystyn, jos mä haluan niinku käydä läpi, niin mä voin ottaa täältä vaikka furniture. Täältäkin löytyy nyt suosikeista ja pönttöjä, mutta täältä löytyy niinku näitä eri objekteja, joita pystyy käyttämään. Täältä näin. Vaikka bedroom, voiko laittaa sänkyä ja tämmöstä. Että näitä kannattaa katsoa ja tutustua itsekin. Sitten täällä on jotain symboleja, jos haluaa laittaa mittakuvaa nuolta tämmöstä. Mut nyt meillä on tässä niinku tää karkea pohja. Ja näin helposti se onnistuu toi muokkaus. Toi on näköjään vähän eri linjassa toi väliseinälinja, niin sen voisi ehkä vielä ehkä siistiä. Itse tehdään se näin, että laitetaan aikaa tää. Itse tehdään se näin. Eli vedetään tätä seinää. Noin. Ja sitten tehdään tuohon uusi seinä. Noin. Oho. Tää pitää laittaa kyllä. Poistetaan toi seinä. Otetaan toi tuohon noin. Toimet jäi ja tää meidän pitää kans siirtää. Otetaan toi pois. Tää seinä siirretään. Noin. Sitten laitetaan takaisin saunan lasiseinä. Noin. No niin, siinä on nyt ensimmäinen tämmönen muokattu pohja. Sitten ulkoseiniähän pystyy muokata kans helposti, jos pitää pidentää, niin ei muuta kuin vetää näitä näin. Ja näin toimii nää. Noin. Että helposti pystyy muokkaamaan ja iso. Mutta ei mitään, tässä on nyt tää pohjan muokkaus, niin tällä lailla se onnistuu.